Unelmissamme siintää täydelliset yritykset. Utopiaako? Ehkä, mutta sen utopian ja unelman perässä me haluamme juosta. Täydellisissä yrityksissä on merkityksellisempiä kohtaamisia. Siellä tuotetaan arvoa, kasvua ja kukoistusta. Niin asiakas- kuin henkilöstökohtaamisissakin. Me EasyFlowssa olemme kokemuksen ääni. Me haluamme antaa niin henkilöstö- kuin asiakaskokemuksellekin äänen. Ja uskomme, että meidän pitkä taipaleemme, opit ja oivallukset, taisteluarpemme myöskin kertoo siitä kokemuksen äänestä, joka meillä talossa on. Tämän utopian ja kokemuksen äänen ympärille olemme synnyttäneet ROX-hankkeen. No mikä ihme on ROX? ROX on Return on Experience, kokemuksellisuuden takaisinmaksumalli. Se on arvontuotantokaava, joka nostaa esiin korrelaatiosuhteita, syy-seuraussuhteita niin henkilöstökokemuksen ja asiakaskokemuksenkin välillä kuin yrityksen tuloksenteon, kasvu- ja kannattavuuden, voisi sanoa kukoistuksen välillä. Meillä on joukko väittämiä, uskomuksia, ismejä ja miimejäkin, joita olemme lähteneet todistamaan yhdessä Alt-Companyn kanssa synnytetyn ROXbotin, meidän keinoälyn, robotin, koneoppimisen välineen avulla. Niin, että kyltymättömästi tämä robotti tekee meille töitä tunnustellen, hakien niitä datapisteitä ja niiden syy-seuraussuhteita, että me opitaan tunnistamaan se alkulähde ja lopullinen seuraamus. Me uskalletaan sanoa, että nämä tiedot, kaikki tämä data ja ehkä teematkin on ollut siiloissa, niin että henkilöstötieto on tutkittu henkilöstötiedon valossa. Ja on ajateltu, että sieltä löytyy vastauksia kysymyksiin, kuinka meillä johdetaan, kuinka meillä henkilöstö voi, miksi meillä väki vaihtuu ja minkälainen tämän yrityksen veto- ja pitovoima on. Ja sitten taas puolestaan asiakasdata on kertonut enemmän siitä asiakkaiden kanssa onnistumisesta. Me halutaan avata tämä siilo ja tunnustella niin, että ehkä sen asiakastyytyväisyyden, keskiostoksen ja yrityksen kasvun, kannattavuuden ja laadun takana onkin todellisuudessa siellä henkilöstön ensimmäisessä työpäivässä, ensimmäisessä työviikossa tai koeajassa olleet asiat. Niin, että ne ilmiöt ja niiden aiheuttajat ja seuraamukset saadaan pintaan niin, että se bisneskriittinen tekeminen saadaan esille ja synnytetään niille myöskin toimenpide työkalupakistoon. Niin, että ennen kuin ongelmat tulee pintaan, niin tämä meidän kyltymätön ROX-botti voi nostaa esiin todennäköisiä seuraamuksia ja suositeltavia toimenpiteitä. Ja voidaan sanoa, että liiketoiminnassa tulee älykkäämpää, nopeampaa, fiksumpaa, viisaampaa, läpinäkyvämpää, niin että se on proaktiivista reaktiivisen sijaan. Tällä tutkimusmatkalla me olemme. Me tiedetään nyt jo paljon. Meidän ei tarvitse enää arvata. Ja aina kun ei tarvitse arvata, niin on hyvä tietää. Me voidaan nojata dataan, me voidaan luottaa robottiin ja me voidaan tuoda siihen tämä inhimillinen ulottuvuus rinnalle. Niin, että kaikesta tästä kokemuksen äänestä saadaan jotakin sellaista bisneskriittistä arvoa tuottavaa tietoa, dataa ja työkaluja. Tervetuloa tulevaisuuteen, tervetuloa matkalle.